Hyvä Henrietta ja Veera, hyvät ystäväni. Meidän tuva numero 2502R kurssi on nyt loppumassa. Haluan koko luokan puolesta sanoa suuret kiitokset teille opettajat. Kurssimme alkoi 5. toukokuuta 2025 ja nyt se on jo lopussa. Aika ei ollut pitkä, mutta se riitti siihen, että opimme paljon kielestä ja myös suomalaisesta kulttuurista. Me tulemme monista eri maista. Meillä on erilaisia kulttuureja, jotka tekevät oppimisesta joskus vaikeaa opettajille. Siksi haluamme pyytää anteeksi ja toivomme, että te ymmärrätte ja annatte anteeksi meille. Hei Veera, sinä ja pieni vauva, joka on ollut kanssasi koko ajan. Te olette osa meidän luokkaa, vaikka raskaus on ollut varmasti raskasta. Sinä opetat ja autat meitä aina iloisesti ja ystävällisesti. Kiitos paljon, Veera. Me arvostamme sinua. Hei Henrietta, sinä olet myös aina lämmin, iloinen ja kannustava. Olet opettanut meille paljon tärkeitä taitoja ja asioita, joita tarvitsemme tulevaisuudessa. Kiitos paljon sullekin ja kiitos myös kaikille opettajille, jotka ovat opettaneet meitä sijaisina. Rakkaat ystävät, olemme opiskelleet yhdessä arkeasti. Joskus me emme ole kovin keskittyneitä, mutta olemme silti edistyneet joka päivä. Tehdään jatkossakin hyvää töitä, kun asumme ja työskentelemme Suomessa maassa, jonne olemme päättäneet jäädä. Vielä kerran suuret kiitokset Henriettalle, Veeralle ja kaikille takin opettajille. Ystävällisin terveisin. Tuva 2502R luokka. Paljon kiitoksia. Olen tehnyt laulun nimeltä Kiitos opettajille. Kuunnellaan yhdessä. Kiitos Henrietta, kiitos Veera ja kiitos opettajille, kun opetatte päivä kirkastuu. Sana suomen kielen sydämen juurtuva, jokainen tunti tuo uuden askelennään. Kiitos teille nyt
nyt Suomemme paranee. Kiitos Henrietta, kiitos Veena ja kiitos opettajille, kun opetatte päivä kirkastuu. Sanat suomen kielen sydämen juurtuvat. Jokainen tunti tuo uuden askelenä. Kiitos teille, nyt Suomemme paranee. Kiitos teille, nyt Suomemme paranee. Kiitos.